Nyt ihan nätisti tossa porskuttaa niinku pösön kuuluukin. Koskahan tän Kottarun laittais huutokaupattavaksi vittu. Ei silloin vasta ajettu kuin 20 tonnia vittu. Vähän vähemmän kuin meikän iso pyörä. Bensaakin. Tai no ei se enää bensaa. Tolla mennään. Ei toi paskakasa muuten edes kävis. Siis ei se kävis tyhjä käyntiäkään vittu. Mut nyt näyttää käyvä. Vähän hämmentää. On se vittu, se on kyllä vitun ruma. Kiitos.